No niin, kun huomenna kaikki merikarvialle sitten, niin seuraamaan kalakissaa. Ja niillä on kanssa ollut kovat tuota harjoittelut käynnissä ja huomenna katsotaan sitten, mitä tapahtuu kisassa. Niillä on täällä täys harjoittelu menossa. Ihan täys harjoittelu on menossa, että joo, onko se nykini? On se jo kerran yrittänyt. Kävikin? Vähän kävi koittamassa, mutta tässä on käynyt. Minä olen niin 7 tapahtumasta 2 vuotta sanonut ylös, että kyllä tässä kaloja, mutta tämähän ei ole meidän kisa-aluetta, kun se on tuonempana. Että. Niin. Mutta me ei tässä kalasteta, mutta me harjoitellaan silti. Niin. Me harjoitellaan silti, että muuten sitä kalan nostamista. Ja niin, vähän tekniikkaa. Tekniikkaa tuossa ja joo, niin eppäl. Moni eppäili, että täällä ei olla. Niin, eppäli vähän, että sinä tulee. Niin, flunssa iskee. Niin. Ja täällä ollaan. Ei nyt, ei flunssa iskenyt. Ei. Täällä sitä vaan ollaan kuule jo. Ei. Ja huomenna on kisa. Niin. Huomenna tullaan sitten muu väki sitten kirsaa kisaille. Mikipotta ja oliko kiinni? Oli. Kato. Nyt oli kiinni. Kato, se tuossa kävi tuossa. Se oli kiinni. Kävi tälleemäs. Joo, se kävi siinä. Se kävi ei, siinä. Hyvää päivää. Kohta on kalaa kiinni. Kohta on kiinni. Nakkapa uudestaan si. Elää sinne. Nakka tuohon kato tuohon puolelle väliin, niin se valluu tuo. Menikö se sieltä? Otahan vaan niin. Kato, onko se tuosta? Katsotaanpa, että ei ole tuosta, niin Nyt otat kellot vaan ja kellot vähän ylemmäs ja kato, et ihan sinne ylös asti ota. Nyt, siitä noin. Tuohon keskelle nyt nakko. Siitä annat nyt valua siihen samman kohtaan. No siinä suunnilleen se kohta, missä se kävi tälleen. Minä näen, kun se heilahti tuo siima. Kato, se kävi tällemässä, niin heilahti tuo siima oikein. Juu, se kävi siinä nyt yrittämässä. Joo. Ei mitään, me niin onko se jatketaan harjoituksia. Niin juu, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.